Tässä olisi tämä Sulovileenin kompressori nyt pöydälle laitettu, eli siellä oli tosiaan pientä ongelmaa, että oli mennyt tämä pienempi mäntä. Tässä on 2 sylinteriä, niin tämän pienemmän sylinterin eli toi nostavan paineen sylinteri, toi ensimmäinen isompi sylinteri tuottaa ensin ja sitten se puristetaan pienemmällä korkeampaan paineeseen eli 2-vaiheinen kompressori. Niin tämä pienempi mäntä on huonossa kunnossa. Ja kiertokanki mennyt poikki ja kappaleiksi ja ties mitä. Ja no isompi näyttää yllättävän ehjältä. Tässä ei se oikeastaan naarmuja tai mitään. Ja näyttää yllättävän hyvältä, paitsi toi kiertokangen laakeri ehkä on vähän saanut siipeensä. Ja sitten tossa on kantta. Ja tossa on noit läppärungot tai miksi noit sanois. Joo, mut siinä on toi ja jotainhan sille piti keksiä, niin sitten tää varsinainen lohko, niin tässä hiukan kuuluu tuollaista laakerirahinaa, että siinä on noin runkolaakerit heikot. Ja tietysti sit itsessään noin laakerikaulat tuolta, jos ne tossa nyt näkyisi mitenkään, niin vähän huonossa hapessa. Okei. Mutta tää koko touhu on siis tästä tämän näköinen, se on nyt tyhjänä ja nythän sitä on vähän puhdistettu, kun se oli vähän saanut sitä, toi lohko oli hajannut kappaleiksi, niin se oli öljyssä koko arveli, niin me silloin heti se pestiin, kun se tuli. Ja nyt se odottelee tossa osia itteensä. Joo, mutta mä ostin siihen nyt uuden lohkon. Tai se piti olla käyttämätön. Totta kai sekin taas jostain onnistui löytymään käytettynä niin sanotusti. Tässä nyt ei näy mun mielestä juuri minkään näköistä jälkeä siitä, että se varsinaisesti olisi käytetty ja sellaisena se mulle myytiin, että tämä on ollut varakappaleena. Nämä on aina vähän tietysti kysymysmerkkejä, mutta se on koko lailla samanlainen kuin toi edellinen. Siis se on saman tehoisesta laitteesta ja se ei ole täysin identtinen. Toi valuu tässä on tällainen ton näköinen toi lohko. Ja sitten taas tää toinen on tämän näköinen valu ja mä en nyt vielä edes tiedä, onko toi pulttijako ihan identtinen, mutta uskoisin, että toi lohko ja kaikkinensa on ristiin yhteen sopivia, jos nyt niiden tarviikaan välttämättä sopia. Okei, mutta sitten on vielä täällä, niin tossa on vielä vähän muuta osia tosta kompurasta ja siinä on toi erillinen jäähdytin ja onko toi nyt sit joku kondenssivesisäiliö tossa vai mikä hänen tarkoituksensa on. Tossa on painekytkin ja tää pitäisi nyt ruveta kasaamaan. Mutta moottoriin se tietysti kun tarvii kanssa, niin otetaan se ensimmäiseksi ja nämä roinat tästä pöydältä pois ja ehkä toi on vaan syytä hylätä toi joku siitä. Jättäisikö siitä nyt sit jonkun varaosan vai laittaako kaikki kiertoon, mutta onhan toi nyt periaatteessa korjauskelpoinen, jos tuollaisen haluaisi joku korjata. No joo, mä en sitä nyt rupea kuitenkaan, että siihen laitetaan kokonaan uusi lohko. Joo, ja sitten vielä huomasin tässä, että tuolla näkyy ylhäällä vähän tuollaista hämärän näköistä sähkökytkentää sun muuta, niin mikä tässä on koko projektin ydin, niin mulla on tarkoitus saada tätä tällaista pajaprojektia tehtyä eteenpäin ja nämä kompressorirompeet on täällä nyt kaikki ympäriinsä ja niitä on nyt sitten vielä tohon noin kaikki suojapellit sun muut, niin päästäisiin tekemään tätä seinähommaa tästä eteenpäin, että näyttäisi saada eristettyä tää seinä ja
Ja sitä varten nyt, kun toi kompressori ja muita työkaluja on tuossa koitettu etsiä tänne pajatouhuihin, niin saataisiin vähän tilaa tänne, niin se on tässä nyt yhtenä. Okei, siinä olisi nämä sähkömoottorin tarvikkeet nyt sitten, tai sähkömoottoripalasina, eli tämähän oli ansiokkaasti säilytetty vesisateessa tämä moottori ja ilman tätä kantta, että tämäkin tietysti olisi suojellut sen jo kastumiselta, mutta täällä oli ihan reilusti vettä, ainakin 0,5 litraa, kuinka paljon lie ollut, niin tämä on kuivatettu silloin kuukausi sitten ja se on ollut nyt kuivassa. Niin nyt sitten sen verran, kun tämä on palasina tässä, niin tuli sitä nyt tutkittua, niin tämänpuolimainen laakeri on vähän tällainen kuivan sorttinen, että toi alapään laakeri tai tämä toisen pään laakeri, niin tämä on isompi huomattavasti kuin toi laakeri tuolla ylhäällä, niin nämä nyt otin uudet. Tää on mulle kyllä vieras tällainen laakerimerkki, mutta tää nyt piti olla mukamas parempaa laatua sitten, eikä halvempaa, mutta niillä se nyt mennään. Ja mä nämä osat kaikki vähän öljysin jollain, koska ne olisi muuten ruvennut ruostumaan niin pahuksesti. Mutta nyt pitäisi saada sitten tämä muovisiipi tästä pois ja että saisi ton laakerin vaihdettua, niin tämä on niin kuin nykyään, niin kaikki on muovia. Okei, nyt on vähän improvisoitu ulosvetäjä, kun ei löytynyt sopivia leukoja mistään tällaiseen. Pitäisikö toikin pahuus olla? Niinhän se pitäisi. Tuolta kautta. Ei oikein valtava erinomaiselta lähde. No se riittää. Se lähtee. Kais kuin surkea vehje. Entäs sitten tuo? Pitäis saada tuolta pois nyt sitten. Tästä koittaa mätiköidä jollain. No. Sehän liikkuu. Avot. Hiukan on sielläkin ruostettu, täytyy öljytä se, mutta tämä epeli nyt sitten saada pois jollain. Tuo.
Joo. Nyt olisi moottori kasattu sillä tavalla, että se toi hihnapyörä nyt on vielä löysässä, mutta mä en tiedä mihin kohtaan se kuuluu tullakaan. Niin. Jos vähän sitä nyt kokeillaan siihen. Ei se ainakaan ole kevyt. Oh. Kumpi näistä nyt oli kumpi? Se on tolla puolella se. Mikä homma täälläkin on? Siinä se on. No nyt. Jaksaako tätä kukaan kantaa? Kevyempi se on kuin moottori. Joo, ei ne käy nuo pultin reijät kylläkään. Ei. Minkälaisen toimenpiteen se tekee vielä? Nyt ei ole ihan suorassa tämä hihnalinja siinä. Pikkusen se on jämptin sorttinen tuo. Ei se nyt hyvin näe, mutta 1,5 sentin verran pielessä. Joo. Jotakin se on sille ruvettava keksimään. No. Johan se nyt juoksee. Joo, ja sitten vielä huomasin tässä, että tuolla näkyy ylhäällä